Tervetuloa kanavalle mukaan seuraamaan Illuminaria-peliä, joka onkin aivan uusi. Paitsi jos katsot tätä vuonna 2025, niin ei enää kovin uusi. No, nyt elokuussa 2022 on vasta julkaistu tämmönen jännän näköinen peli, josta etukäteen en tiennyt muuta kuin, että olin laittanut sen wishlistille Steamissa, joku sen vuosi sitten taisi olla. Ja siinä aloitettiinkin samalla itse pelaaminen, eli tossa oli tommosia maailmoja, joista toistaiseksi oli vaan toi ensimmäinen auki. Ja koska ollaan kovia pelimiehiä, niin otettiin normaali taso. Ja tosiaan peli tässä alussa aika hyvin opastaa meille kaiken, mitä pitää tehdä, eli nämä pikkukaverit on meidän robotteja, joille me annamme tämmöisiä epämääräisiä käskyjä, että mitä materiaaleja heidän pitää kerätä ja minne. Tässä aluksi nyt laitetaan tämmöisiä varastoja keräämään noita tavaroita tuonne, esimerkiksi nytten kristalleja ja sitten tuohon toiseen kiviä. Ja nämä robotit käy niitä keräämässä sitten tuosta lähistöltä. Ja peli tosiaan on siinä mielessäkin mielenkiintoinen, että se yhdistää aika useiden muiden pelien ominaisuuksia, kuten tukikohdan rakentamista, tavaroiden tai resurssien keräämistä, vähän seikkailuakin ja sitten tower defenssia, mikä tässä ehkä nyt ensimmäisenä pisti silmään, että mä en ole yleensä semmosia pelejä pelannut, mutta katsotaan, jos tässä saataisiin niihinkin ensi kosketus. Ja samalla me tehdäänkin jo 3. huonetta tai varastoa täällä pelissä, ja tää on nyt ensimmäinen tukikohta, ja tässä tosiaan saa useampia näitä, kuten kohta tullaan huomaamaan, ja jokainen tukikohta on layoutiltaan vähän erilainen, eli siellä on eri resursseja, joita sitten pitäisi saada kerättyä mahdollisimman tehokkaasti. Ja tässä laitetaan seuraavaksi rautapaikka pystyyn, ja sen jälkeen vuorossa onkin sitten puuta. Ja samalla meille kerrotaan, että miten voidaan puolustaa meidän tukikohtaa, eli me voidaan rakentaa tuonne tuommoisia tykkejä raudasta ja kivestä. Mutta tää ei ole kuitenkaan se varsinainen tower defense. Nämä tykit, mitä täällä laidoilla on, vaan se tulee sitten tuossa myöhemmin. Seuraavaksi aletaan valmistaa sitten nuolia, joita nuo tykit käyttää ainakin aluksi panoksina. Ja niille onkin sopivasti tää viimeinen huone varattu. Tää peli on toistaiseksi saanut aika vähän arvosteluja ainakin Steamissa, mutta näistä melkein kaikki on ollut myönteisiä, eikä kukaan laittanut semmoista, että olisi peli rikkinäinen tai jätetty kesken tai muutenkaan, että olisi bugeja valtavasti. Enkä mäkään ole mitään bugeja vielä löytänyt. Tää oli siis ihan hyvä aika ostaa ja kokeilla, että kerrankin tuli valmiita pelejä suoraan, ettei tarvi mitään päivitysrumpaa odotella ensin. Sillä välin pelissä tää meidän ensimmäinen tykki tykitti tuosta tommosia alienin munia pois tieltä, ja nyt kun me saadaan rakennettua tonne käytävän loppuun asti, niin sen jälkeen me päästään sitten vallottamaan seuraava tukikohta. Tässä sanotaan, että ne on seiniä, mitä rakennetaan, että päästään tuonne Beaconille, mikä on tuolla ylhäällä. Tätä ei nyt ihan auennut, että mitä tässä tarkoitetaan näillä. Miten päin tämä maailma tässä nyt oikeasti on. Ainakaan meidän robotteja se ei haittaa, jotka näyttää vähän tommosilta velhoilta. Vai mitä mieltä olette? Sitten päästinkin meidän toiseen luolastoon, ja täällä onkin vähän enemmän sitten kaikkea. Tykkejä ainakin on useampia tuolla ja kätevästi on rakennettu valmiiksi jo. Ja seuraavaksi aletaan tehdä pattereita, joita tarvitaan. Niillehän löytyy hyvä paikka täältä ylhäältä ja jää vielä tilaa kaikelle muullekin. Noin saatiin patteripaikka tuonne toimintaan ja tehdään muitakin luolia tai huoneistoja tässä samalla. Samalla peli myös varoittaa meitä, että tänne on tulossa hyökkääjiä. Katsotaan, tarkoittaako se nyt sitä tower defenssia, vaan ei, niitä tuli tuolta pohjoisesta yksi möhkäle. Eipä hätää. Sitten päästinkin tuo tukikohta 2 läpi samalla tavalla kuin tuo ensimmäinen, ja nyt päästään sitten 3. alueelle, ja täällä meillä on nyt tätä tower defenssia täällä alakerrassa edelleen. Ihan miten päin vaan nämä onkaan, niin en tajua. No, tonne alas voidaan rakentaa tykkejä ja lisäksi voidaan tänne ylös rakentaa sivuille tykkejä, mutta laitetaan tosta ensin nämä normaalit
varastot tai tehtaat käyntiin, mitä ne onkaan. Tonne alas tuli nyt varoitus, että meidän kakkostukikohtaan hyökätään, mutta uskon, että selviämme siitä helposti. Ja tosiaan nämä robotit käy täyttämässä noita ammuksia noille tykeille aika usein, eli ei mulle ainakaan tullut semmoista tilannetta, että nämä tykit ei pystyisi ampumaan jossain vaiheessa. Ja tosiaan tuolla oikealla ylhäällä näkyy meidän tämänhetkiset tavarat. Meillä on 8 noita robotteja ja muita ainesosia ihan kivasti. Alhaalla oikealla näkyy sitten nopeutusnappula tai pausenappula, mutta itselle ei ainakaan tullut vielä tarvetta käyttää niitä, että mun mielestä tämä peli rullasi ihan sopivalla tempolla eteenpäin koko ajan. Nyt me saadaan tänne 3. tukikohtaan tutkimuspisteitä, millä me pystytään sitten tekemään uusia keksintöjä, kuten kohta nähdään. Ja samalla rakennetaan tätä paikkaa sitten mahdollisimman tehokkaaksi. Sen lisäksi, että me tarvitaan noita koeputkia, vai mitä onkaan, niin me tarvitaan myös osia, niin me voidaan sen jälkeen valmistaa sitten lisää robotteja. Eli laitetaan tänne tämmönen osatehdas sitten viereen. Ja tässä näkyy sitten tämä tutkimuspuu niin sanotusti, mistä keksintöjä saa avattua. Ja ensimmäinen keksintö meillä tosiaan oli toi, että voidaan valmistaa lisää robotteja. Niihin tarvitaan tommosia osia, mitä meillä on tuolla 5 kappaletta näkyy oikealla, niin niitä ei voi itse valmistaa, vaan niitä pitää löytää sitten noista luolastoista. Ja luolastoihin päästäänkin tässä kohtapuoliin. Rakennetaan tää tukikohta valmiiksi ja seurataan myös näitä ohjeita, mitä tässä samalla tulee. Niitä tulee aika tiuhaan tässä alussa, että ei pääse niin sanotusti eksymään tai ei muutu liian vaikeaksi. Seuraavaksi päästäänkin näkemään sitten kunnon hyökkäys, joka tulee nimenomaan täällä alaosassa. Eli meillä on täällä nyt 1 tykki vasta ja tänne saa 3 tykkiä laitettua, niin tehdäänpä äkkiä noi loputkin valmiiksi, niin ei tule yllätyksiä. Toi on meidän reaktori, mikä täällä viimeisenä on, ja tämän reaktorin pystyy lataamaan, niin silläkin voi ampua sitten isoja panoksia. Toistaiseksi näyttää kuitenkin siltä, että aika helppoa on vielä, niin ei ressata tosta liikaa. Tässä vaiheessa vähän huomaakin sen, että meillä on näitä työntekijöitä aika vähän, että saisi olla enemmänkin, että tuolla aika paljon varastoja alkaa olla jo tyhjänä. Vaikka toki ne teleporttailee tonne 1- ja 2-tukikohtiinkin välillä hakemaan sieltä tavaraa tai korjaamaan sinne jotain. Ammutaan tolla meidän reaktoritykillä noin, ja tää taitaakin olla viimeinen vihollinen, mikä sieltä nyt on tulossa. Seuraavaksi meille opetetaan riimujen käyttö, joita voi laittaa näihin tykkeihin tehostamaan niitä, ja samalla saadaan myös pommipanos meille käyttöön. Ja pommeja pystyy tosiaan laittamaan näihin samoihin tykkeihin, mutta niitäkin pitää tehdä ensin. Onkos meillä vielä niitä? Ei oo, eli laitetaan tuonne tekosalle. Tässä vielä nopeasti toi riimujen laittaminen, eli meillä on tämmöisiä ihan yksinkertaisia riimuja tässä alussa käytössä, ja näitäkin saa lisää sitten tuolta luolastoista löytämällä. Eikös tuohon ensimmäiseen kannata laittaa, koska se pääsee ampuu eniten? Joo. Meidän 2-tukikohtaan hyökätään, mikäs hätä? Ei kai täällä pitäisi olla mikään hätä. Joo, nyt me ollaan pelissä siinä vaiheessa, että päästään nimenomaan sinne luolastoon. Katsotaan sitä seuraavaksi. Vielä ennen luolastoon menemistä meidän pitää tehdä tommosia varusteita, mitä me otetaan sinne mukaan, ja ne käsittää pattereita sekä nuolia. Toi mitä mä laitoin tuohon päälle, niin se on tommonen priorisointinappula. Eli me pystytään keskittämään suurin osa robottityövoimasta tuottamaan noita. Eli tavaroille voi antaa tommosia yksinkertaisia prioriteetteja. Ja nyt meillä on lopulta tarpeeksi tavaraa, niin päästään tutkimusretkelle tänne lähiluolastoon. Ja tää oli ainakin itselle aika yllätys, että tässä tämmönen pelimoodi on. Täällä on tämmönen RPG-tyylinen hahmonvalinta, eli taistelija, jousiampuja ja taikoja. Ja heille voi antaa erilaisia esineitä, mutta toistaiseksi meillä ei ole mitään muuta kuin nämä peruskamat. Ja tää sitten noudattaa vähän tämmöistä huoneseikkailua, että mennään aina seuraavaan paikkaan ja sitten löydetään joko aarteita, vihollisia tai jotain muita tapahtumia. Tässä on sitten ensimmäinen taistelu.
mikä on aika simppeli, mutta eiköhän nääkin muutu pahemmiksi jossain vaiheessa. Mun mielestä voi 6 hahmoa ehkä olla kerralla, että katsotaan sitten myöhemmin, kuinka kaoottisiksi nämä taistelut muodostuu. Ja tosiaan kun voitetaan vihollisia tai löydetään aarrearkkuja, niin saadaan sitten noita tavaroita, mitä me ei voida tuolla tehtaissa valmistaa ja mitä me tarvitaan sitten noiden keksintöjen tekemiseen. Sitten kun päästään loppuun, niin täällä odottaa vielä viimeinen aarrearkku. Ja tossa saatiinkin noin ytimiä, mitä tarvitaan robotin valmistukseen, eli niitä saa myös täältä aina muutaman kappaleen. Niin saadaan tehtyä vähän lisäjoukkoja. Sitten ollaankin jo 4. tukikohdassa, jonne päästiin juuri. Ja täällä onkin sitten vähän erilaisia laitteita, joita ei heti pääse käyttämään. Ja täällä alhaalla on silti vielä 1 reaktori lisää, että niitä ei jokaisessa tukikohdassa ole. Mutta ainakin näissä 3. ja 4. Tuosta tommonen hiilikeksintö, eli me voidaan nytten etsiä ja löytää myös hiiltä. Samaan aikaan kun 3. tukikohtaan tulee paha hyökkäys, eli tonne on ilmestynyt tommonen portaali, josta vihollisia tulee tavallista enemmän. Mutta eiköhän me tuosta selvitä, meillä on hyvät tykit nytten tuolla puolustamassa. Kyllä mä ajattelen, että tämän pelin suola ja idea taitaakin olla se, että tässä ei mennä liian syvälle mihinkään tämän pelin mahdolliseen esikuvaan. Eli tässä on tätä tukikohdan rakentamista ja noiden tavaroiden hallintaa ja optimointia. Lisäksi on vähän noita taisteluita ja sitten tätä tornipuolustusta. Että ainakin tää on alussa ollut ihan mukavaa pelattavaa, eikä tää on muuttunut liian vaikeaksi tai ylivoimaiseksi. Siitä viimeiset tykitykset ja tämäkin uhka on saatu selvitettyä helposti. Noin, nyt voidaan taas keskittyä muihin asioihin, eli rakennetaan tänne hieno tukikohta tänne 4. paikkaan. Tarvitsemme ainakin tuota hiiltä ja vähän kaikkea muutakin, kuten kohta selviää, sillä me pystytään nyt tekemään koneita. Ja koneet valmistaa sitten meille muita osia, mitä nämä robotit ei itse pysty valmistamaan. Esimerkiksi terästä. Peli muistuttaa tässä samalla myös, että noita luolia tai tutkimusmatkoja voi tehdä uudestaan niihin samoihin paikkoihin. Ja niin me tässä kohta tehdäänkin, sillä näihin tarvitaan nämä keksinnöt ensin. Joten pakko lähteä vähän materiaaleja metsästämään. Raivataanpa tällä kertaa yksi tämmönen medium-mittainen reitti. Mennään noilla samoilla hahmoilla ja yksi hahmo onkin saanut tommosen parannuksen jo, mikä on ihan hyvä. Otetaan nyt vähän enemmän taisteluita, niin saadaan sitä luuttiakin enemmän, mitä me tarvitaan. Taistelunkin saa nopeutettua, mutta kyllä nämä tarpeeksi nopeita on tässä muutenkin ollut. Aika lailla samaa kaavaa nämä noudattaa, että mä laitan tämän miekkamiehen ekana tuonne tykin ruuaksi. Ja välillä pitää antaa pari potionia sille, että se pärjää. Taikoja ja ampuja sitten antaa taustatukea sieltä ja se on toistaiseksi toiminut ihan hyvin. Tässä onkin meillä seuraavaksi tuplauskone ja tää on aika tarkalleenkin se 50-50, että voittaako vai ei, että mä oon nyt 2 kertaa sitä käyttänyt ja 1 kerran voittanut, 1 kerran hävinnyt. Ei niillä nyt niin iso merkitys ole, että muutamia osia vaan lisää. Nyt onkin vähän paha paikka meidän miekkasankarilla. Viimeisillä healteilla täällä selvittiin ja ollaan lähellä loppua, ettei mennä enää taistelemaan. Sen sijaan löydettiin pommi ja luotin vihreän valon ja vihreän kaapelin voimaan. Ja se oli virhe, menetettiin vähän tavaraa siinä. Tosiaan tämän luolaston lopussa on sitten kauppa, jossa voi ostaa jonkun parannuksen näillä löytämillä jutuilla, jos on tarpeeksi tavaraa. Ja sitten taas viimeiselle pisteelle hakemaan isoa aarrearkkua ja sitten kotiin. Jatketaan vielä hetken aikaa, eli me pystytään kohta rakentamaan täällä golemeita, joilla me voidaan itse hyökätä joihinkin paikkoihin, en tiedä vielä minne, mutta eiköhän sekin selviä pian. On ihan mukava pelata peliä, josta ei ole katsonut yhtään ennakkovideoita, niin joutuu kaiken itse pähkäilemään tai odottamaan, että miten tämä nyt meneekään. Noin, siellä on meidän ensimmäinen golemitehdas ja siellä on tuotanto rullaa täysillä. Tavaraa viedään, eli tarvitaan tuota vastavalmistettua terästä, pattereita ja vähän nuolia, niin saadaan valmistettua tommonen golemi. Niitä pitäisi kohta tonne ilmestyä. Ensimmäinen kappale.
Meinaa unohtuakin, että tässä pitäisi aina rakentaa tänne. Eikö niin joo, tonne tarvitaan tuota terästä ja golemeita, että me saadaan auki toi. Okei, ei mitään. Pelataan ja odotellaan siis ihan rauhassa. Noin, meillä on nyt pieni legioona golemeita täällä. Tossa oli pari hyökkäystäkin tuli välillä. Niin sen takia vähän hypättiin eteenpäin ja nyt päästään avaamaan tää portti. Päästäänkös me sen jälkeen heti seuraavaan? Joo, taidettiin päästä. Kato taas. Enter the last cave, eli viimeisen luolaan. Ja samalla me saatiin myös yksi tutkimuspaikka. Noudattaa samaa kaavaa, mutta tässä lyhyt yhteenveto. Ei saatu vieläkään purettua pommia. Kunnes sitten saadaankin. Vihreä, vihreä, punainen. Ei, kun punainen, punainen, punainen. Vai miten ne meni? Siinä oli myös ansa, joka väistettiin täpärästi ja lopulta kauppaan. Tällä kertaa ei ollut tavaraa ostaa mitään, mutta arkku palkitsee aina. Sitten onkin videon loppuosuus enää jäljellä, eli koitetaan päästä tonne viimeiseen tukikohtaan, ja se onkin vähän erilainen, eli tää on vihollisten vallassa, ja meidän pitää tällä kertaa itse päästä hyökkäämään tuonne. Nimenomaan näillä golemeilla, mitä me tehtiin, ja tää paljastuikin yllättävän vaikeaksi. Että tässä vaiheessa tää peli nyt antoi ensimmäistä kertaa kunnolla kuonoon. Että ei ollut valmista touhua, vaikka tää peli vähän antoi olettaa, että tää olisi helppo homma. Että nämä mun golemit saa tosi pahasti turpiinsa tässä heti alkuun. Ja mä aloin miettiä, että menikö tässä nyt joku pieleen. Mut selvästikin olisi pitänyt olla noita keksintöjä enemmän, sillä niillä keksinnöillä saa noita golemeitten ominaisuuksia parannettua. Niistä tulee nopeampia ja vahvempia ja isompia, että pitää se vielä seuraavalla pelikerralla saada kuntoon, niin eiköhän tää eka maailma ole sitten vallotettu. Peli on antanut vähän semmosia viitteitä, että tää on suht lyhyt, joten mä suosittelen, että tätä ei kannata pelata kuitenkaan kerralla läpi, vaan semmosina sopivina annoksina, kun on sopivasti aikaa pelata puoli tuntia - tunti. Tässä on ajoittain vähän nopeaakin pelattavaa, mutta ei se kuitenkaan mitään stressaavaa kiirettä ole. Enemmänkin se on tommoista kivaa touhua ja tohinaa, koska jos tässä ei tapahtuisi mitään, niin mä pelkään, että tää menisi vähän liiankin näpertelyksi, mikä ei mun mielestä kuitenkaan ole tämän pelin idea. Toivottavasti tykkäsit videosta, laita viestiä tai kommentteja, jos tuli jotain mieleen. Moi!